niin, se on Juhlina Plays täällä näin ja tervetuloa seuraamaan mun pelailuja. Tänään me pelataan mun kaverin kanssa Clash Royalea, mut sitä ennen mä haluan avata teille täältä tämän. Okei, katso se tulee. Tulee mutaa, ralliautoa, soraa, harvinainen diiseli, okei. Okei, sitten legendaarinen. Boom! Just tota me tarvittiinkin. Joo. Semmoinen paketti, mutta eiköhän siirrytä nyt varsinaiseen pelikohteeseen, joten mä otan teidät sinne kohtaan mukaan. No niin, täällä taas, eli nyt me ollaan valmiina sitten pelaamaan. Tällä dekillä mennään. Tässä on se mun kaverit. Haisui. 4, 5. Ei vielä Iita. Ja silläkin on sama dekki. Sillä on noin kaikki. Mullakin on melkein samat. Okidoki. Avitaan vähän hyökkäystä. Okei, nyt me ollaan vähän pulassa. No se sillä ole mitään tuohon. Niin me ollaan pula. Ajaa, no se puolustettu ton homman. Tuli näköjään lumberjacki. Joo. Niin ja sitten, että sitten vielä huomanneet, niin mä oon semmosessa kläänissä kuin Pohjanmaan Globit. Siellä on myös mun toinenkin kaveri nimeltä Hattivatti, jos en oikein muistan. En halua sanoa hänen nimeään täällä, koska mä en ole siihen saanut lupaa, joten niin. Ja nyt tuo ei puolustelu ollenkaan periaatteessa. Mä saatiin sen tornia noin pitkälle jo alas. Ja nyt pistän ton, että toi vaan saa hyökättyä pahemmin. Ja mä teen myös pakettien avauksen täältä, koska mulla on tuo Magical Chest avautumassa. Että sen mä ainakin avaan teille. Tuo on aika hyvin puolustettu niinku banditista. No nyt kun tuo jääty, niin mulla on ehkä vähän, no joo. Se kyllä ei mitenkään hyvinkään mene, mutta laita se se sinne jo. En sano sitä nimeä. Melkein sanoin sen nimen. Ja sulla on kädessä, okei noin. Jees, mullakin on melkein noin samat. Äkki mitä postoruutelulta. Oi, 2 elitebarbarit. Tai 4 elitebarbarit, myös 7 2. Äkki log. Ei. Yes. Kyllä. Ja me johdetaan. Ainakin jollain tasolla. Okei, me ollaan pulassa. Ja pahimmassa pulassa ollaankin. Juu, tää ei mene hyvin. Mutta vielä voidaan voittaa tämä. Ja tuo oli aika hyvä logi. Mutta nyt tarvitaan nää logeja. Ne on ne meidän pelastukset tässä ottelussa. Onko sun log? Ei oo vielä. Ei mullakaan. 2 Ice Wizardia, okei. No joo, me hävittiin täällä. Voi hävittiinkö? Ei hävitty vielä. Tuolla pidetty nyt ainakin vähän vielä. Onko zappia nimittäin? Nyt olisi hyvä. Voitaanko vielä tämä näin? Ei! Zappi sinne ylös. Miksi siihen? Nyt nopea. Oi! Nyt oli lähellä, että taas hävitty. Tuo oli
kyllä paha. Mennään uudestaan. Tuo on niin hyvä. Mulla on vähän niinku 2. Tätä on mennyt sama tekki, mutta vaan mä lisäsin tuohon. Tää on otettu sitä nipsulta, jonka vasta me pelattiin silloin, jonka mä voitin 2 kertaa. Peräkanaan. Mutta ei. Oi, nyt on paha hyökkäys. Millä paljon puolustat tätä näin? Niin, et millään. Tää voi puolustaa millään. Siellä on 4 elite-barbaarit hyökkäämässä. Painostava lisää. Painosta vaan. On siksi hyvä tämmönen cycle deck, kun tätä saa kiertettyä niin järkyttävän nopeasti. Katso, toi yksi hyökkäys ton verran ton King Toweria. Tai King Towereihin. Jaha. 2 tollasta kyllä, nyt on paha. Ei Eeva. Ai jaa, mä just. No joo, no ei nyt niin paljon sinne saa toi yksi ainut maineri, kun meillä on 4 elite-barbaarikkoa tulossa. Venä hetki, älä vielä laita niitä. Sanoit, kun sä oot valmis, niin no joo. Miten sä sanot tämän kohdan tästä? Noniin. Kyllä nyt. Nyt. Kyllä 3 elitepalveluja vielä siellä on. Hakatkaa se torni alas. Ei se kyllä logi menee vielä. Noin. 2 voittoa peräkanaa. Toi on kyllä paha. Niinku. Tää on kaksikko. Et tiedä, se on vain. Toivottavasti sä et vaihda dekkiä. Ei se vaihda dekkiä, hyvä. Okei, se on noin. Meillä on 1 sama. Hei, meidän vissi joku kattoo meidän joukkueesta niin, tai Clanista kattoo joku. Ai jaa. Vanha kave. Jaa. Laitettu tällaista. Ei kettu. Pamahda. Okei, hyvä. Nyt panostaa niitä tuonne puolelle. Come on, rajoitakaa ne. Yes. No, melkein. Hei, me johdetaan sitten vielä. Pakko laittaa Goblin gängi, koska mun pitäisi olla joka ampuu noita, jaha. No ei se nyt kyllä huonostikaan mennyt. Jaha, bowler. Meillä on 3 samanlaista. Oh. Mutta nyt vähän harhauttamahan noita tyyppejä. Okei, nyt on kiire. Koska toi Royal Giantti on paha. Se tuo joku arvit tai joku tommoset. Ja no. Tai noin. Mikä vaan käy. No toikin meni ihan hyvin. Koska ei toi sitä mitään paljonkaan. No niin hyvä. Ei voi olla todellista. Ajaa. Ei sitä skeletonia. Hyvä, nyt sitä tää viimeisin siihen. Ja nyt mulla on avoin käsi laittaa tää tonne. Kyllä. Ei kikkeli. Tai on sillä vielä elite-barbarit jäljellä. Ja mulla on tulossa taas. Tää on niin hyvä cycle deck, koska tää pystyy kiertämään nopeaa tätä dekkiä. Ja äkkiä se tonne. Koska sitten muuten me ei saada mitään hyödyllistä hommaa tehtyä. Tää on muuten kiva antaa tällaista hommat niinku. Se kumpi kun vähän niinku saa niinku laittuu
paremman hyökkäyksen toisen tornille, voittaa. Tää on niin arpapeli vitoista, että kumpi voittaa, että... Okei, nyt on kiiros. Oi oi. Nyt, come on. Come on! Mitä tapahtuu? Saajatiimet sitä jotenkin. Ei! Eikä. Ei mitään. No ei aina voi voittaa. Joo. No ei sillä aina voi mitään. Haisuli on pelaamassa. Tai siis, niin Haisuli. Miinäs päin? Ei sulla ole niinku hattivatti. Tuleekohan muuten se mun kaveri vielä vetää vai? Hä? Mitä teet? Onko hän paikalla vielä? Hän on jotakuinkin tässä. Jep. Mulla on sitä isompi levyt, niin skeletonit ja Zappi ja jotakuinkin jo. Oikeastaan vois käydä katsoa tämän peliä. Tää on täällä mun toinen kaveri. Mitä? 11 levyä elite barbarit. Mä saan ne vasta päivitty 9. Joo, tää on tää. Sitten täällä on vielä Lumberjack. Tää, joo, se on saanut banditin. Wow. Joo. Kun mä haluais antaa niitä. Ja siksi mä en annakaan. Mut joo, tämä on täällä avautuvassa 8 tunnin kuluttua. Ja sen mä sitten avaan videolla. Pitää muistaa se videolla. Ja muuten voisin näyttää teille ihan niinku Stats Royalesta, että kuinka paljon matseja mulla on yhteen chestiin. Eli mä skippasin kohta. No niin, eli täällä ollaan. Elikkä siis mun profiili mä päivitän tätä näkkiä, koska mä oon saanut ton jo. Tai niinku se on vähän myöhässä. Eli mä päivitän tän nyt ja ootakaan tässä hetki. Tässä siis näkee, että tää on niinku tämmönen joo. Tää on aika hyvä dekki, kannattaa kokeilla. Ainakin suosittelen. Okei, elikäs, juu. Seuraavan pitäisi olla siis Silver Chesti. Sen jälkeen pitäisi olla Goldeni. Sitten muutama Silveri taas. 46 voiton päästä olisi vasta seuraava Magical Chesti. Sen jälkeen pitäisi olla Giant Chest, Super Magical Chest ja sitten Legend Chesti. Ja lopuksi vielä Epic Chest. Eli ok. Joo. Tässä on vähän näitä matseja, miten tässä on mennyt. Kuten huomaa, että tässä on tullut aika paljon. Jotain kaikkea tiedetään palvelutekiä. Joo. Eli tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte.
Mä saan nyt uuden puhelimen, niin nyt on vähän kivempi kuvata videota myös. Mut joo, toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäätte, palkaa laikki vaan. Ei mulla muuta. Se on Juliopelista täällä ja me nähdään seuraavassa videossa. Se oli moro.